Sä oot hylännyt mut ihan kokonaan. No en kai ihan kokonaan. No oot. Sä et enää ikinä oo meillä yötä. Isäkin käski oikein sanoa terveisiä. Sori. Mä vaan opiskellut kauheasti ja tänäänkin on taas kokeet. Mui toista. Raadat vaan kaiket yöt. Täytyy saada mahdollisimman paljon kursseja pois alta ennen kuin... Big Bang. Sä oot niin ihailtavan vastuullinen. Meillä on tänään se neuvola. Ehditään se sinne. Joo, ei. Totta kai. Noniin. Mitäs mennään jo? Ai niin, se neuvola. Mites sun koe meni? Siinähän se meni, ei mitään ihmeellistä. Ai, kun te ootte kaunis pari ja kohta perhe. Teistä tulee loistavat vanhemmat. Ja säkin oot Jani niin lutunen. Susta tulee hyvä isä, semmonen herkkä ja lempeä. Okei. Hiukan pelottava, ehkä jopa maaninen. No se on tosiaan ollut aika outo viime aikoina. No niin varmaan. Mut menoks niin luutunen? Siellä on oikein hyvä sydäminen pienokainen. Isää se tullut. Onko se normaali, että sen sydän lyö noin kovaa? Normaali lyöntitiheys on semmoinen 120-160 lyöntiä minuutissa ja raskauden alussa se on vielä tiheämpi kuin sitä loppupuolella. Voi mun pikkunen. Oma asunto. Ei vielä. Entä käyttikö osa-aika töissä koulun ohella? No mä käyn keikoilla. Keikoilla? Niin Jani on muusikko. Joo. No kai sulla on jotain oikeitakin töitä. No, nyt mä ajattelin lähinnä käydä ensin koulut loppuun. Miten sä oot ajatellut valmistautua tähän vauvan tuloon? Mä tiedän, mä oon yhdistänyt vähän vauhtia opintoihin ja... Niin. Ensimmäinen lapsi on iso muutos. Joillekin pareille se on ihan kriisin paikka. On tärkeää, että kumpikin vanhemmista kantaa vastuun lapsesta. Erityisesti isä. Sitä ei voi yhtään liikaa korostaa. Jani on ihan yhtä sitoutunut tähän lapseen kuin minäkin. Siitä mä oon varma. No, se on hyvä. Mä luin vastikään erään väitöskirjan, joka käsitteli lasten mielikuvia vanhempien kanssa vietetystä ajasta. Ja sielläkin isän merkitys oli erittäin suuri, niin tyttöjen kuin poikienkin kirjoituksissa.